Hei, tervehdystä sulle. Mä haluaisin jakaa nyt sitten unen, jonka mä näin 21.6. Ja tähän alkuun haluaisin vielä sanoa, että koetelkaa kaikki unet ja profetiat Herran edessä, niin kuin ensimmäisessä tessalonikalaiskirjeessä 5. luvussa ja 19. jakeesta 21. jakeen sanotaan, että henkeä älkää sammuttako, profetoimista älkää halveksiko, mutta koetelkaa kaikki, pitäkää se, mikä hyvää on. Eli minäkin olen vajavainen ihminen ja minäkään en kaikkea tiedä eikä minulla ole kaikkia vastauksia, joten teidän pitää koetella näitä asioita. Ja mä sitten tuohon loppuun vielä annan omia ajatuksia, mitä nämä voisi tarkoittaa nämä asiat ja sitten myös parin veljen lisäykset sitten siihen. Mutta ne on tosissaan myöskin koeteltava meidän jokaisen, että pitääkö nekään paikkaansa. Et en sano, että nekään on välttämättä Jumalasta, että ne saattaa olla vain minun mielipiteitä. Mutta aloitetaan tästä unesta. Eli mä luen suoraan, mitä mä oon kirjoittanut ylös. Olin hotellissa pienessä porukassa, jotka olivat kristittyjä. Meillä oli pari kokoushuonetta käytössämme ja olimme tekemässä jotakin erityistä aktiviteettia. Sitten joku tuli siihen huoneen ulkopuolelle ja kertoi meille, että meidän pitää lähteä ja pitää evakuoida heti pikimmiten, koska Helsingissä alkaa satamaan ja Helsingissä tulee tulvimaan. Olimme kaikki yhtä mieltä, että meidän tulee hakea tavaramme hotellihuoneestamme ja lähteä mahdollisimman nopeasti. Sitten näin Suomen kartan, joka näytti sääkartalta. Siinä oli punaisia pyöreitä varoitusmerkkejä. Silmäni keskittyivät katsomaan Helsingin kohdalla olevaan merkkiin. Siinä luki luku 30. Minulle tuli siinä vaiheessa mieleen ajatus, että se saattaa tarkoittaa veden määrää, joka sataa, tai sitten veden korkeutta tulvan aikana. Sitten tuo kuva hävisi. Sitten jostain syystä olin ollut todella hidas ja olin hotellissa lähellä hotellihuonettani. Joku porukastamme tuli sanomaan, että meidän tulee evakuoida nopeasti ja lähteä. Sitten sanoin, käyn vain äkkiä nappaamassa tavarani mukaan, sillä minulla on vain muutama tavara ja tulen saman tien. Odottakaa minua tässä sen aikaa. Menin huoneeseeni, nappasin tavarat, jotka lojuivat lattialla ja tungin ne nopeasti reppuun ja pariin muuhun pieneen kassiin, jotka minulla oli. Sitten menin hotellin aulaan ulos kirjautumaan ja palautin huoneeni avaimet. Allekirjoitin paperikuitin. Olin yllättynyt, että minun ei tarvinnut maksaa mitään virvoitusjuomista, joita olin huoneen jääkaapista ottanut. Checkoutin työntekijä sanoi, etteivät veloita pieniä summia ja että kahvit hotellin kantiinissa tai kahvilassa oli myös ihan ilmaista. Sitten käännyin ympäri. Muutama ryhmämme jäsen seisoskeli ulkoovien vieressä ja heidän vieressä oli pieni laatikosto. Kävelin heidän luokseen. Laatikoston päällä oli valkoinen kirjoituspaperi, jonka päällä oli kolme kolikkoa. Joku nappasi ja veti paperin laatikoston päältä niin, että ne kolme kolikkoa tippuivat lattialle meidän väliimme. Ne olivat 3 50 sentin euron kolikkoa. Kukaan ei nostanut niitä pois lattialta. Sitten kävelin ulos ovista, jotka olivat vasemmalla puolellani, ja tulin eräänlaiselle sisäpihalle. Sää oli kaunis. Lattia oli tehty puisista lankuista ja piha oli kahdessa kerroksessa. Alempi kerros, jolla seisoin, ja sitten oli ylempi kerros, joka yhdistyi alempaan parilla portaalla. Sitten näin uskovan veljen Timo Valtosen. Hän oli kävelemässä minusta poispäin ylemmälle tasolle ja sanoi minulle jotenkin suurin piirtein näin. Meidän täytyy lähteä, sillä Helsingissä on alkanut jo sataa. Sitten hän käveli pois. Käännyin katsomaan toiseen suuntaan ja sain oudon ajatuksen mieleeni. Mitä jos pääministeri Sanna Marinilla on jotakin tekemistä tämän tulvan kanssa? Ja heti kun tuo ajatus oli mennyt ohi, niin käännyin ja näin itse Sanna Marinin seisomassa sisäpihan ylemmällä tasanteella. Hän oli osittain puisen neliskulmaisen rakennelman takana, juuri siinä kohdalla, josta Timo Valtonen oli juuri kävellyt. Sanna Marin katsoi minua vakavana suoraan silmiin ja sanoi, meidän täytyy lähteä. Ja uni loppui siihen.
Ja nyt haluan sitten vielä jakaa, että mitä koin, että nämä saattaisi tarkoittaa. Ja nämä on sitten tosissaan ihan minun mielipiteitä, eivät välttämättä Herran, eli koettele kaikki sanalla ja Herran edessä. Ja luen tämän tosissaan nyt sitten suoraan kans, mitä mä oon kirjoittanut ylös, niin kuin muistiin ja näin edespäin. Eli tulva voi olla hengellinen, mutta myös kirjaimellinen varoitus oikeasta tulvasta. Olen kuullut profetioita, että Helsinkiin olisi tulossa iso tulva jossain vaiheessa. Eräskin veli kertoi näyn tai unen, jonka oli nähnyt, että seurakuntien rakennuksiin tulvii vettä, mutta ne seurakunnat Helsingissä, jotka eivät ihmeellisellä tavalla jää veden alle lainkaan, niin ne ovat seurakuntia, joissa Jumalan pyhä henki vaikuttaa, ja ne ovat oikeita Jumalan seurakuntia. Eli tosissaan nämä, jotka eivät jää veden alle, ne olisivat semmoisia pyhällä hengellä täytettyjä seurakuntia. Ja sitten tuosta sateesta, jos sataa, niin se voisi tietenkin tarkoittaa puhdistusta, hengellistä puhdistusta, ja pyhän hengen sade ja herätyksen sade. Ja tämä veli Timo Valtonen siinä, niin mietin, että kun tämä veli käveli unessa siitä sisäpihan poikki korkeammalle tasolle, että se voisi tarkoittaa niin kuin nousemista hengellisesti ylemmälle tasolle ja mahdollisesti myös korkeampaan asemaan. Ja Sanna Marinin sanat, meidän täytyy lähteä, niin ne voisi viitata siihen asiaan ja niihin profetioihin, joissa on sanottu, että Suomen kansa saa tarpeekseen päättäjien hölmöilystä. Ja sen tähden Sanna Marin ja hänen hallituksensa ja ministerit ja nämä muut, ketkä nyt siellä ovat sillä hetkellä valtaa pitämässä, niin joutuu sitä lähtemään. Sillä Jumala on se, joka ottaa heiltä vallan pois ja tilalle tulevat Jumalan mielenmukaiset päättäjät joksikin aikaa. Eli se mielestäni viittaisi niin kuin siihen. Ja sitten minä myös kerroin tämän unen kahdelle amerikkalaiselle veljelle ja heiltä tuli sitten vastauksia niin kuin lyhyesti. Ja tämä ensimmäinen veli, jonka vastauksen kerron, niin hän on todella tämmöinen todella profetaalinen ja kuulee Herraa todella hyvin. Ja hän antoi tämmöisen vastauksen. Kaikessa yksinkertaisuudessaan koen, että Jumala kommunikoi minulle, että tarvittavat toimet ovat tulossa. Tulva luo muutoksen ihan ylintä johtamistasoa myöten. Ja minun omina kommentteina sitten tähän, että mielestäni tämä niinku tavallaan niinku, viittaa tuohon just aiempaan, että Marin ja hallituksen päättäjät tulisi vaihdettua tai jotain vastaavaa. Ja kuulostaa hyvin samalta, mitä tämä veli koki. Ja sitten toinen veli lähetti sitten tämmöisen Raamatun paikan kuin Hesekielin kirja ja 7. luku ja 19. jae, jossa lukee: hopeansa he viskaavat kaduille, ja heidän kultansa tulee heille saastaksi. Heidän kultansa ja hopeansa eivät voi heitä pelastaa Herran vihan päivänä. Eivät he sillä nälkäänsä tyydytä, eivätkä vatsansa täytä, sillä siitä tuli heille kompastus syntiin. Ja jos sinullekin tulee jotakin mieleen tästä profetiasta, niin aina voi kommentoida ja saa kommentoida. Eli Kristuksen ruumiissa meillä jokaisella on tehtäviä ja jokainen voi saada niin kuin Herralta vastauksia profetaalisiin sanoihin ja uniin ja näkyihin. Eli tervetuloa vaan kertomaan mielipiteitä ja mielelläni kuuntelen, että mitä olette mieltä ja minkälaisia mahdollisia muita profetioita on tullut, niin saa aina jakaa. Jumalan siunasta teille jokaiselle ja toivottavasti kuulemme ja näemme mahdollisesti seuraavassa videossa. Moikka!